Kadmiumi on hopeanvalkea metallinen alkuaine, jonka kemiallinen merkki on V-lat-wolframium, joka on numero 7440-33-7. Wolframin atomimassa on 183,85, järjestysluku 74, tiheys 19,3 grammaa, CM3, sulamispiste 3420 celsiusastetta ja kiehumispiste 5555 celsiusastetta. Wolframilla on 5 pysyvää isotooppia. Wolframi ei ole kovin myrkyllistä, tosin metallipöly ärsyttää ihoa ja silmiä. Wolframin englanninkielinen nimi on tungsten, joka tulee ruotsin kielen sanoista tung raskas, steen kivi. Wolframi on yksi tiheimmistä metalleista, minkä ansiosta se on yleinen materiaali panssarintorjunta-ammuksissa. Ominaisuuksiltaan wolframi on kova ja tiheä. Kovuutensa takia sitä käytetään paljon metalliseoksissa. Puhtaana alkuaineena se on sitkeä, mutta alhaisissa lämpötiloissa se on kuitenkin hauras. Väriltään wolframi on hopeanvalkoinen, mutta tummuu ilmassa, koska se muodostaa suojaavan oksidikerroksen. Jauheena se on harmaata. Wolframilla on kaikista metalleista korkein sulamispiste ja suurin vetolujuus. Tämän lisäksi sillä on myös korkea lämmönjohtokyky ja korroosion kestokyky. Yhdisteissä se on kaikkein yleisimmin hapetusluvulla 6. Wolframi on yksi 5 tärkeimmästä tulenkestävästä metallista. Muut ovat niobium, molybdeeni, tantaali ja renium. Näitä metalleja yhdistävät suuri kulumisen ja lämmön kestokyky. Sen lisäksi, että wolframi on haurasta alhaisissa lämpötiloissa, käyttöä rajoittavat uudelleen kiteytymisestä johtuva hauraus ja säteilyn aiheuttamat vauriot. Seostamalla voidaan kuitenkin parantaa wolframin ominaisuuksia, esimerkiksi tantaalia, titaania, vanadiumia ja molybdeenia käytetään parantamaan wolframin mekaanisia ominaisuuksia. Historia vuonna 1781 Carl Wilhelm Scheele keksi, että uutta wolframihappoa voisi tehdä öskheliitistä. Scheele ja Torbern Bergman ehdottivat, että happoa pelkistämällä voisi löytyä uusi metalli. 1783 veljekset Juan Jose ja Fausto Ilhujar analysoivat tinakaivoksesta otettua wolframiittinäytettä ja huomasivat sen olevan uuden hapon rauta ja mangaani. Suola. Veljekset huomasivat wolframiitista tehdyn hapon olevan samanlaista wolframihapon kanssa. Myöhemmin samana vuonna veljekset onnistuivat valmistamaan puhdasta wolframia pelkistämällä tätä happoa kivihiilellä. 1847 Robert Oxlandille myönnettiin patentti, johon sisältyi natriumwolframaatin valmistaminen, wolframihapon muodostuminen ja metalliseen muotoon pelkistäminen öljyllä, tervalla tai hiilellä. Tämä merkitsi suurta askelta modernissa wolframikemiassa ja avasi ovia teollistumiseen. Toisen maailmansodan aikaan wolframia tuottavat valtiot joutuivat molempien sodan osapuolien painostuksen alaiseksi, sillä wolframikarbidi oli kovuutensa ansiosta laajalti käytössä leikkuutyökaluissa. Wolframilla vahvistettu teräs oli myös tärkeä hyödyke. Esiintyminen wolframia esiintyy wolframiitissa. Fe-M:n oikea kaarisulku VO4, joka on ferberiitin FeVO4 ja hubneriitin MnVO4 kiinteä seos, sekä öskheliitissä CaVO4. Luonnossa wolframi ei esiinny puhtaana alkuaineena, vaan se on aina yhdisteenä. Malmeista wolframi saadaan pelkistämällä niissä esiintyvä wolframioksidi vedyn ja hiilen avulla. Wolframilla on 33 isotooppia. Isotooppien massaluvut ovat väliltä 158-190. Luonnossa esiintyvä wolframi on sekoitus 5 näistä isotoopeista seuraavien suhteiden mukaan: 180 watt,
prosenttia, 0,1%, 182 wattia, 26,5%, 183 wattia, 14,3%, 184 wattia, 30,6% ja 186 wattia, 28,4%. Valmistus wolframia tuotetaan maailmalla yhteensä vuosittain noin 60 000–80 000 tonnia. Esimerkiksi vuonna 2012 maailman wolframin tuotanto oli 76 400 tonnia. Ylivoimaisesti suurin wolframia tuottava valtio on Kiina, joka tuottaa vuosittain yli 80% tuotetusta wolframista. Lisäksi wolframia tuottavat esimerkiksi Venäjä, Kanada, Bolivia, Vietnam ja Portugali. Myös Kongossa tuotetaan wolframia, minkä vuoksi wolframimineraaleja pidetään konfliktimineraalina. Myös Yhdysvallat tuottavat wolframia, mutta tuotannon määrää ei tiedetä. Wolframia tuotetaan louhituista malmeista ja prosessi vaatii monta vaihetta, jotka on eritelty kuvassa 2. Aluksi louhittu malmi M. Purskataan ja jauhetaan, saadusta jauheesta erotetaan fotometrisesti tai UV-fluoresenssin ja paineilman avulla ensin enimmät kuona-aineet pois. Sen jälkeen on lisärikastusvaihe, jonka seurauksena seoksen wolframipitoisuus on 65–75%. Lopuksi käytetään hydrometallurgiaa ja pyrometallurgiaa, joiden seurauksena saadaan joko puhdasta wolframia tai sen seoksia, esimerkiksi wolframitrioksidia tai karbidia. Metallurgioissa käytetään hyväksi erilaisia hiilen ja vedyn pelkistysreaktioita. Wolframia voidaan valmistaa myös pelkistämällä wolframitrioksidia. Lisäksi wolframia kierrätetään paljon, sillä se on hyvin arvokasta ja sen tuottaminen on pitkä prosessi. Kierrätyksessä käytetään apuna sinkkiä. Käyttökohteet suurin käyttökohde wolframille ovat kovametallit, joissa wolframikarbideja käytetään materiaalin lujittamiseen. Wolframia käytetään myös seosaineena teräksissä sekä sitä hyödynnetään erilaisissa elektroniikan ja kemian sovelluksissa. Kovametallit wolframikarbidi, WC, on yksi kovimmista karbideista ja se onkin käytetyin materiaali kovametallien valmistuksessa. Kovametalleissa wolframikarbidi on partikkeleina matriisissa, joka koostuu tyypillisimmin koboltti- tai nikkeliseoksesta. Karbidipartikkelit tuovat materiaalille suuren lujuuden ja kovuuden, metallinen matriisi sitkeyden. Kovametalleita käytetään erityisesti työstökoneiden terissä niiden hyvien mekaanisten ominaisuuksien takia. Wolframikarbideja voidaan käyttää myös kovien, kulutuksen kestävien pinnoitteiden valmistuksessa. WC-pinnoitteet ovat termisesti hyvin stabiileja ja suojaavat materiaalia apettumiselta. Terässeokset wolframia käytetään seosaineena työkaluteräksissä, sillä se tekee materiaalista kovempaa ja sallii suuremmat kierrosnopeudet. Wolframia käytetään kuuma- ja kylmätyöstöteräksissä sekä pikateräksissä ja seosmäärät vaihtelevat 0,5%:sta jopa 20%. Wolframi kestää myös erittäin hyvin virumista ja se on termisesti stabiili, joten sitä käytetään seosaineena teräksissä, joiden Li kestää korkeita lämpötiloja. Wolframia käytetään seosaineena myös joissakin ruostumattomissa teräksissä. Elektroniikka- ja sähköteollisuus wolframin hyvien sähköisten ominaisuuksien ansiosta sitä käytetään laajasti erilaisissa sovelluksissa. Wolframia on käytetty pitkään hehkulamppujen hehkulankoina, koska sillä on korkea sulamispiste sekä matala höyrystymispaine. Korkea
lujuus ja hyvä virumisen kesto korkeissakin lämpötiloissa. Nykyisin hehkulamput on pitkälti korvattu energiansäästölampuilla, joissa voidaan käyttää wolframia elektrodeina. Wolframia käytetään elektronilähteinä muun muassa elektronimikroskoopeissa. Alhainen höyrystymispaine korkeissakin lämpötiloissa tarjoaa lisäksi edellytykset moniin sovelluksiin. Teollisuudessa wolframia käytetään muun muassa uuneissa kuumennuskäämeinä ja varauksen kuljettajina. Aurinkokennoissa voidaan käyttää wolframidiselenidiohutkalvopinnoitteita, PVC2. Wolframia käytetään myös niin sanottu älyikkunoissa. Ikkunassa on ohut wolframikerros, joka aktivoituu, kun sähkövirta kytketään päälle. Ilman virtaa ikkuna näyttää kirkkaalta, mutta kun virta on päällä, wolframikerros tummentaa ikkunan. Älyikkunoilla voidaan saavuttaa huomattavia energiasäästöjä erityisesti lämpimissä maissa, joissa niitä voidaan käyttää ilmastointilaitteiden sijasta. Kemian teollisuus tyypillisin kemian alan käyttökohde wolframille ovat katalyytit. Öljyteollisuudessa wolframikatalyyttejä hyödynnetään useissa eri tuotantovaiheissa. Lisäksi wolframia käytetään väri- ja voiteluaineissa.